Katsotaan mä ulkona. Oho. Ups. Ei mä voi mitään sään. Pyöriikö? Onko se pyöri? Mitä vittu? Mä pidän säätiedotukseen tänne päin. Hyvää iltaa. Sää. Tämän päivän sää, kuten kartasta näkyy, sataa paljon täällä pohjoisosassa. Sä et osaa! Mä tein viitosluokalla tollasen niinku... Novi. Niinku säätietoisen. Ole hyvä! Noniin, pitäis menit sanomaan. No nyt perään. No niin! Sanotaan nyt sitten. Okei. Sää pohjoisessa erittäin paska. Sen tunnistaa tästä. Ja sitten... mitä se Ihan sanoo? perseestä! Paremmin eikä minulla! Jaa, on minä näin. Hyvää huomenta Suomalle. Huomenta Suomi. Huomenta Sepokalle. Huomenta Suomi, tänään puhutaan valaskirjoista. Huomenta Suomi. Tänään puhumme säästä. Ja kuten näette, Suomen pohjoisosassa on matala painetta ja etelässä valaita. Myös Itä-Suomen läänissä näkyy pohjoista, ei kun... Näkyy pohjoista, hetkonen! Pilvien sieniä kasvaa. Pansa. Kyllä, tässä havainnollistamme tällä kuvalla, kuinka sieniä kasvaa. Niitä on kuin sieniä sateella. Hyvää iltaa. Näkemiin. Ei noin vittu sanoa! Ensin sanoin, että hyvää iltaa. Tähän päättyy uutinen. Hyvää iltaa. Näkemiin. No niin. Oi. Hyvää iltaa. Näkemiin. Hyvää huomenta Suomen kanssa. Tänään puhumme Näkemiin. Suomalaiset. Joo. Heippa. Ei tuu ikävä. Suomalaiset. Meidän on tehtävä. Ja haistakaa paska Suomen rotsalaiset. Meidän on tehtävä jotain asialle. Puhun taas kameralle. Joo, no niin. Ei ollut siinä. Angst. Joo.